Hei! Moi! Moikka! Nyt kaikki jäätyivät heti Kaikki jäätyivät heti. Ihan saman tien. Voisitko kertoa, mitä olet tekemässä? Itse asiassa voisin kertoa, koska joudun tähän keskittymään ja kohta tässä tulee suuri virhe. Eli täällä on tämmöistä sukkaa tulossa, kaunista raitasukkaa. Tämä on Buffalan lankaa, jota neulon 225 puikoilla. Kantalappua. Kantalappua, nimenomaan kantalappua, jossa tulee kohta se suuri virhe, koska en keskity siihen. Okei. Saat olla sitten hetken hiljaa. Teen näin. Ole sinä äänessä. Voin olla, joo. Tässä on tulossa jakku, hiha. Se on täältä uudesta TT-lehdestä. Minulla on oma malli, jota epätoivoisesti yritän tänne kaupalle saada mallineuleeksi. Katsotaan näkyykö tästä mitään, siis kun tää on tässä valkoisen päällä. Noin pitsijakku naiselle, minulle itselle, ehkä joskus sitten kun se on täällä aikansa ollut ihasteltavana. Ja puuttuu enää toi yksi hiha. Sen kun saa tehtyä, niin sitten pääsee kokoamaan vaatetta. Mikä lanka sulla on siinä? Se on TT:n Bambukotton. Tykkään kovasti sekä virkata että neuloa. Tästä langasta nimenomaan. Tästä on meillä ollut muitakin töitä täällä, mitä on tehty, niin on kyllä yksi semmosista suosikeista. Kestää käyttöä, mukava päällä. Sun vuoro. Entä Laura? Mulla on tässä menossa tämmöinen leppäkerttu tasku, joka tulee sitten tämmöiseen lasten paitaan. Näyttäkö nyt? Joo. Tää on 100% puuvilla, TT:n hilla, josta tätä teen. Harvemmin tosiaan siis Anun kanssa mitään semmoista, mitä ollaan itse suunniteltu ja tehty ja tonne lehtiin lähtenyt, niin tehdään enää tänne kaupalle, mutta jostain syystä nyt molemmilla menossa omat suunnitelmat tänne. Elikkä siis hei, mehän ollaan Lahdessa. Me ollaan Pitsi ja Palmikko nimisessä lankakaupassa. Minä olen täällä retkellä, niin kuin harva se päivä, en nyt ihan harva se päivä, mutta useasti, ja he ovat täällä aina. Paitsi silloin, kun käydään kotona nukkumassa. Eli he ovat niitä kaupan tätejä, joita kovasti aina ihastellaan ja kehutaan. Tuossa hetken aikaa sitten tässä kävi eräs rouva. Mä ihastelin hänen aivan mielettömän upeata neuletakkia. Itse asiassa mä en tiedä edes mistä langasta se oli tehty. Katania Denim oli sen langan nimi, ja se löytyy tämmöisestä saksalaisesta käsityölehdestä, jossa olikin aivan mielettömiä malleja. Me jäätiin tätä sitten selaamaan ja ihastelemaan, mutta koska tuo saksan kielen taito on meillä kaikilla hieman ehkä heikohko tai sitä ei ole ollenkaan, niin täältä varmaan jää puuttumaan jotain aivan ihastuttavia asioita, mitä me emme ikinä saa selville. Mutta täällä on tosi ihania ja upeita malleja, kauhean kauniita ja siis tosi innovatiivisia juttuja. Et jos vaan tämmönen lehti löytyy ja saatte sen käsinne ja osaatte saksaa tai haluatte ruveta sitä suomentamaan jollain muulla keinolla, niin suosittelen. Täällä oli aivan mielettömiä juttuja. Ja täältä löytyy myös se malli, mitä se rouva kävi esittelemässä tässä, minkä toi Anu sanokin sen langan, jonka mä unohdinkin jo. Catania Denim oli se lanka, mistä meidän asiakas oli tehnyt tuon vaatteen.
Ja aivan mieletön juttu. Se oli jotenkin alkanut täältä selästä ja jotenkin levinnyt näin. Ja sen kun näki vielä livenä tossa, niin se oli vielä upeampi. Kerro vaan. Meinasin siitä puikkokeskustelua. Niin, kävimme äsken puikkokeskustelua. Joo, niin kävimme. Itse asiassa Marika oli siinä kanssa mukana, joka nyt on tuolla siellä. Hei Marika. Hän on siellä. Ja me käytiin keskustelua siitä, että mitä puikkoja kelläkin on ja mihin tarkoitukseen. Anulla oli hyvä pointti. Niin, siis meillä on kauhean paljon erilaisia puikkoja käytössä. Toki niitä on myös sadoissa keskeneräisissä töissä koko ajan kiinni, niitä puikkoja. Mutta mun pointti oli se, että jos on valinnanvaraa puikkojen suhteen, niin kuin eri materiaalista tai pyöräpuikkojen ja pitkien puikkojen välillä ja noin, niin yleensä tulee valittua ne puikot vähän sen mukaan, että mikä se työ on tai mistä langasta. Et eri langoille niin tekee mieli ottaa erilaisia välineitä käyttöön. Et jollekin langalle ehdottomasti Addin pyöräpuikot ja toiselle sitten Kniproota. Tai sitten ihan fiiliksen mukaan. Niin. Joskus vaan tulee semmoinen tunne, että tuohon pitää olla tuollaiset puikot, eikä sille ole mitään perustelua. Niin. Miksi? Ne vaan pitää olla. Niin. Tai sitten niin kuin Lauralla pitää olla aina järjettömän isot puikot verrattuna meihin muihin ihmisiin. Koska hänellä on aivan järjettömän tiukka käsiala, mitä ei voi vaan ihminen oikeasti ymmärtää. Niin, mulla on siis aika tiukka käsiala ja sitten kun jos ohjeessa on joku puikkosuositus, niin yleensä otan vähintäänkin puolta numeroa sitten isomman puikon siihen. Mulla onneksi oikeasti, tai siis onkin yleensä se ohjeen mukainen puikkokoko, paitsi sitten sukkia neuloessa, niin sit pitää olla paljon napakampi kuin se. Jos vyötteessä on sukalle 2,5, niin mulla on kyllä 2 millin puikot silloin tuo sukassa kiinni. Ja nytkin on, minä heitin sen tuonne lattialle, 2,25 kiinni tässä. Anu virkkaa jotain, nyt Anu ei voi osallistua puikkokeskusteluun. Joo, ei ole nyt puikkokokoja tässä mulla esiteltävänä, mutta mulla on myös yleensä aika lailla se suht ohjeen mukainen, mitä pystyy käyttämään, että saa sen oikein neuletiheyden, vai eikö? Joo. Suurin piirtein. Laura tietää myös minun käsialan ja osaa sitä analysoida hyvin tarkkaan. Niin, voi mennä sillä, mikä on ohjeessa mainittu. Mutta sitten itse asiassa tämä virkkaus on semmoinen, missä pystyn aika paljon säätelemään sitä käsialaa. Että pystyn tekemään ihan tosi tiukkaa ja sitten myöskin aika löysää. Mutta se on sitten kyllä hankala päivästä riippuen, että jos niin sitä samaa työtä jatkaa seuraavana päivänä ja onkin tehnyt tosi tiukkaa ja seuraavana päivänä ei osaa enää tehdä yhtä tiukkaa. Mutta näin se. Mutta siitä neuletiheydestä, niin kun sukkia tehdessä, tämmöisiä perussukkia tehdessä, sillä nyt ei sinänsä ole mitään hirveän suurta merkitystä. Mutta sitten jos tekee jotain ihan vaatetta, niin silloinhan sillä neuletiheydellä, että silloin pitää oikeasti hakea se ohjeen mukainen neuletiheys siihen, mikäli se nyt onkaan virkkaus. Neulominen, ja silloin ehkä pitäisi käyttää sitä mallitilkkua. Niin. Ja hyödyntää siitä, ettei se mene sit ihan reisille se koko homma. Mutta siis jotkuthan tietysti tekee ilman mallitilkkuja ja ne ei mene reisille ne hommat. Marika nyökyttelee tuolla kameran takana ja hymyilee sen näköisenä, että aina on mallitilkut tehty ja tehdään. Ja kasteltu ja kuivatettu ja höystetetty ennen kuin mitataan sitä tiheyttä. Ja totta kai sitten, jos ei se täsmää, niin tehdään uusi. Niin, olisitte nähnyt Marikan ilmeen nyt. Mutta oikeasti Marikalla onkin mikä toi oli? Kappa.
Kappa meneillään. Kappa meneillään. Tossa oli aika makeen näköinen ja makeen kokoinen. Ja siihen varmaan ei ole tarvinnut ehkä tähän mallitilkkua. Tehty? Ei, hän ei tehnyt. Ei. Onko joku muu tehnyt? Kappaan. Kappaa mallitilkku. Minä olen sanonut, että minä en tee sitä kappaa, kun se on minusta niin tavattoman tylsä. Anteeksi kaikki, ketkä sitä tekee hyvin suurella innolla. Myöskin anteeksi Marika. Mutta kun mä tekisin sen vaan neulekoneella suitsait ja sitten menis kaikki ne ihanat langat niin kuin hypistelemättä siinä. Teen mieluummin jotain pitsijuttuja sitten. Niin. Käsin neuloskelen. Niin kuin esimerkiksi tää ihana pitsijuttu. Niin, tämä uusi Dropsin malli on tämä. Se on aivan viehättävä. Se oli vielä tiistaina sulla hirveällä kyydillä puikoilla. Nyt on torstai ja se on nyt pingotettuna päällä. Se on kaunis, se on ihana ja se on vielä tosi valkoinen. Vielä, huomaa. Sanoit ihan oikein, se on vielä. Niin. Tosi valkoinen. Niin. Ja toikin löytyy sitten, se on Dropsin. Joo. Dropsin sivuilta löytyy se ohje siihen. Et varmaan muista numeroa ulkoa. En muista numeroa ulkoa, mutta se on muun muassa meidän blogissa ja ehkä Marika laittaa sen myös tämän videon alapuolelle sen linkin siihen. Eli meidän blogi, mikä se oli? pitsiapalmikko.wordpress.com. Niin sieltäkin saattaa. Okei, anteeksi. Pitsi.palmikko. Yhteenkirjoitettuna kirjaimilla koko rimpsu. No niin. Tulipa sekin nyt siinä mainittua, koska se olisi varmaan muuten unohtunut. Ellen olisi alkanut haukkumaan teitä kaikkia. Pahoittelen tuommoista haukkumista, mutta tosiaan siitä taas pääseekin aasinsiltana mun mielestä aika mukavasti siihen, kun ekana on tehnyt sen mallitilkun ja sitten on neulonnut sen asian mitä niin kun tekee, niin sitten pääseekin siihen viimeistelyyn. Joka on hyvin tärkeä, jotta siitä neulasta tulee sen näköinen, mitä on tarkoitettu. Juuri näin. Sukissa se ei ole ehkä niin tärkeää, tai on se niissäkin hetkittäin tosi tärkeä, mutta sitten taas esimerkiksi niin tämmöisessä, tämähän oli ihan järjettömän näköinen silloin maanantaina, se oli vaan semmoinen mytty. Niin. Ja sitten mä näin kuvan siitä, kun se oli pingotettuna jo, ja nyt se on niin ihan mielettömän kaunis ja ilmama, ja kaikki nämä kuviot pääsee esille. Niin, ne aukeaa. Sukkia kannattaa kans varmaan vähän ehkä höyrytellä, varsinkin jos niissä on jotain kirjoneuletta tai pitsiä tai palmikoiden kanssa pitää olla varovainen, koska ne voi mennä lyttyyn. Mutta kyllä niitäkin voi vähän niinku aukoa. Mutta ne voi sit, jos on varomaton, niin ne voi mennä lyttyyn. Niin, siis kun höyryttää, niin ei saa tappaa sitä neuletta. Että siitä ilmasta vähän sitten höyrytellään, et ei mennä tappamaan sitä neuletta. Joo, ja sitten kannattaa lukea. Tappaa. Sitten kannattaa lukea siitä vyötteestä, että kuinka monta pistettä pitää siinä raudassa olla, niin kuin, ettei myöskään sulata sitä siihen silitysrautaan. Oletko koskaan tehnyt näin? En, mutta isot tytöt on kertonut, että niin voi käydä. Mut kerran mulla jäi lapsen yksi lapanen kiinni siihen rautaan. Ja mä revin sen ja ihan kauhea muovin haju. Okei, ehkä siinä on se syy, että se muovi haisi. Ja sitten se jäi se koko rauta käyttämättä moneksi vuodeksi, kunnes koska sain? Puoli vuotta sitten sain ihmesiänen, jolla sain puhdistettua sen raudan pohjan. Näin, ja sitten siitä tuli hieno rauta. Vinkki. Joo, tää oli varmaan joku Martta-juttu. Mut ihan oikeesti niin se viimeistely on aika juttu. On se on yksi tärkeimmistä asioista siinä työssä. Ja se yksi asia, mikä pitää tehdä silloin ennen, että tietää sen oman tiheyden. Joo. Mitä en sano ääneen. Niin. Kirosana Katjalle mallitilkku. Laura vaihtoi työtä. Tässä lennosta. Kaiken kun en voinut tässä kameran edessä enää tuota työtä jatkaa, niin tänne tuli tämmönen
toinen työ sitten. Tässäkin puuvillalanka Cotton DK. Täältä tulee kirahvi. Ja ei ole todellista! Eläinteema. Joo, kyllä. Mistä ton ohje löytyy? Tää oli Suuri käsityölehti. Oliko nyt sitten? Se ei ole. Onko se siinä? Katsotaan. Vai edellisessä? Me kovasti äsken selailimme näitä lehtiä. Suuri käsityö 4/2016. Malli. Kutsuin täältä vielä. 56. Onko se kuva siitä? Kirahvista. Menee tähän selailun aika. Kyllä se sieltä löytyy. Kirahvit. Ei ole todellista. Ne on tommoset ihanat. Saako toi kirahvi tommosta veljeä? Ei kyllä saa veljeä. Ei ainakaan mun neulohana. Hän jää yksinäiseksi sieluksi. Jos joku haluaa sille kaverin tehdä, niin se on sallittua. Miksi et tee sille veljeä? Tee sille sisko. Koska en halua kirjoa kirahvin täplyjä tänne uudestaan. Enää. Elikkä siis Laura ei ole tehnyt tuota täpliä niin kuin neuloin, niin kuin kirjoneuleina. Ei. Hän on seurannut orjallisesti ohjetta. Okei. Se tekee ne kirjomalla. Niin. Olisi voinut tehdä. Niin. Laiskempi ihminen olisi ehkä tehnyt ne neulomalla. Voi myös soveltaa. Ja esimerkiksi niin kuin minä. Niin. Tehdä myös tämän vartalokappaleen pyöräpaikoilla ja neuloa siihen samalla sitten nämä täplät, jotta ei tarvitse sitten jälkikäteen niitä tänne päälle kirjaa. Kätevä vinkki. Toi kannattaa muuten oikeasti ottaa huomioon siinä vaiheessa, jos haluaa tehdä kirahville kaverin. Niin, mutta onko se tyttö vai poikakirahvi, mitä sä teet? En mä tiedä. Ehkä se selviää, kun tää on valmis. Okei. Miltä se näyttää sitten? Niin, onko siinä samat värit kuin tuossa ohjeessa oli? Tässä on tää täplät on eri värillä. Okei, mutta langat löytyy täältä kaupalta. Hyvä. Hyvä juttu. Ei tarvitse sitten lähteä internetin ihmeellisestä maailmasta niitä tilailemaan. Siellä niitä on hyllyssä. Marikan takana. Niin, ne on taas tuolla piilossa. Mitä sitten? Niin hei, tää liike. Tuossa näkyy varmaan tuolla taustalla aina kaiken näköisiä autoja ja hiippareita ja kaikkea. Niin tämähän on Lahden keskustassa. Eiks vaan? Joo, olemme tässä Vesijärven kadun ja Kirkkokadun kulmassa. Meillä on mukava kulmapaikka tässä. Paljon liikennettä. Ja se liikenteen häly varmasti myös kuuluu tänne ja näkyy tänne, koska tossa on Kirkkokadun liikennevalot suoraan, mihin ne autot pysähtelevät ja ihmiset kävelevät punaisia päin ja autot tööttäilevät. Ja no ei siellä nyt vihreät valot oli. Niin, no oli, mutta ei siellä kukaan aikaisemmin tööttäisi. Mutta sitten täällä on kyllä vielä toi Riittakin neulomassa. Hän on ihan hiljaa, hän päättelee tuolla kennohuivia ihan keskittyneenä siihen. Eikä... Haluaako Riitta osallistua tähän? Ei. Hän ei osallistu. Voitko vilauttaa sitä työtä tänne? Tai ainakin sitä väriä. Aivan upea. Aivan upea. Riitta tekee huivia Marikan ohjeella. Tämä on Marikan kennohuivi, mikä tästä tulee. Ja katsellaan sitä ehkä uudestaan sitten, kun se on ihan kohta valmis ja pingotettu. Ja taas tuli se pingotussana siellä. Siihen huivin pingotuksessa kannattaa olla tarkkana ja oikeasti niin katsoa sitä, minkä näköinen se huivi on isona, ettei sitä pingota väärin.
Niin siis pitsihuivissa kannattaa ottaa kaikki ilo irti siitä, mitä siellä reunassa tapahtuu. Ja siitä saa niin kuin kivaa muotoa esille hyvin monessa mallissa. Kyllä. Samoin kaikissa vaatekappaleissa ja kaikissa, jos on helmassa joku näin, tämmöinen siksakki juttu, niin pingottaa sen niin, että siihen tulee näkyviin ihan niin kuin reilusti ne jutut, eikä yritä jotain muuta. Katsoo sitä kuvaa, sitä ohjeen kuvaa. Paitsi sekin on paha silloin, jos itse on tehnyt sen, eikä oikein tiedä mitä on tehnyt. Niinkin voi käydä joskus neulojalle melkein vahingossa tai jopa tarkoituksellisesti. Koska jotkuthan neulojathan ovat sellaisia, että he eivät niin kuin ohjeita noudattele. Ja silloin he tekevät kaikki asiat niin kuin ihan itse. Mutta he myös osaavat antaa ihan hyviä vinkkejä sitten asioihin. Nyt mä teen täällä jotain asioita. Koska sun piti keskittyä. Niin. Mähän sanoin, että tää vaatii nyt vähän keskittymistä tää asia. Koska tää kärjestä aloitettu sukka, kun on kantapäävaiheessa, niin tää vaatii hieman keskittymistä hetkittäin. Mutta toisaalta siinähän se rupeaa törröttämään. Onko siinä joustin kantapää? On. Okei. Se on vahvistettu. Se on niinku vahvistettu joustin kantapää, jolloin se istuu ihan hirveän hyvin, koska nämä sukat menee lahjaksi. Kiva lahjansa ja täällä on sun sukat. Mä tiedän, että sä et varmaan katot tätä tai sit sä katot, kun mä varmaan linkkaan tän sulle. Niin tää istuu, vaikka mä tiedän minkälainen kantapää niin kuin hänellä on, koska tää oikeesti niin kuin joustaa tosi paljon. Ja silloin se luo sitä istuvuutta siihen jalkaan menossa. Kerrotko sä, miten sä oot tehnyt sen? Voisin mä vaikka kertoa, mutta siitä tulee ihan hirveän pitkä tarina. Mut vahvistettu joustin kantapää. Niin, kyllä. Vahvistettu joustin kantapää. Ja kärjestä aloitettuun sukkaan niin ihan tavallinen hollantilainen kantapää, mutta väärin päin. Tämän olen luvannut opettaa hänelle, joka on tuolla sivussa, ja me tehdään treffit tuossa heinäkuulle joku päivä ja sitten käymme tämän läpi hyvin yksityiskohtaisesti, koska tämä on mukava. Hyödyllinen osata siis. On. Koska silloin, jos ei tiedä sitä vastaanottajan jalkaa niin kuin oikeasti minkälainen se on, niin silloin kannattaa ja pitääkin hyödyntää sellaisia asioita, mitkä antaa myöten siihen vastaanottajan kinttuun. Ja ne istuu, koska huonosti istuva sukka on ihan karmeutta. Se on oikeasti. Oletko ikinä saanut semmosia karmeasti istuvia sukkia itsellesi, mitkä kumisaappaassa löpsähtää silleen, että se on 3 askelta ja se on siellä, sukka on siellä saappaan kärjessä. Joo, kyllä. On tuttua. Olen varmaan myös tehnyt tällaisia huonosti istuvia sukkia, koska sukat ei ole aina ihan se kaikkein suosikein juttu mulle. Ainakaan mä en saa yleensä niille tehtyä paria. Mut hei, on pakko näyttää vielä tästä yhdestä lehdestä, koska haaveilen yhdestä jutusta. Joo. Luulen, että nämä mä saisin tehtyä molemmat. Virkatut melkein sukat, melkein säärystimet, melkein sukat. Nämä mä voisin saada ehkä tehtyä. Onks ne puuvilla? No nämä on tehty kyllä ihan villalangasta tässä. Okei. Tässä, et ihan perus ohut sukkalanka. Mutta miten siinä on tuo joustin tehty? Se on virkattu joustin. Joo. Okei. Aivan Sitäkin voi uutta. virkata joustinta. Ei se ole ihan sama tietenkään kuin se neulottu, mutta... Mut voisihan sen neulookki. Napakan saa. Niin. Voisihan sen neulookki ja sit lähtee virkkaamaan siitä, Niin. jos haluaisi virkata, niin kuin Anu. Minä haluan virkata. Niin. Kaiket kesät minä vaan virkkaan. Minusta sinä virkkaat aina. Kesät ja talvet. Niin.
Voi olla. Toki neulothan sä ton huivin nyt. Niin. Ja Laura taas aina piipertää jotain. Jotain hyvin pientä. Niin, hän yleensä aina päälle kirjoo jotain asioita. Eikö miksi tuota sanotaan? Mikä Joo. se on? Silmukoiden jäljentämistä. Niin, hän on siinä taitava. Se on vaan tosi hidasti. Niin. Ja ehkä hieman välillä turhauttaa. Hieman, mutta se sitten aina pitää välillä taukoa. Niin. Onko se palkitsevaa? No ei siitäkään. Olisi ihan niin varma. Ja, mutta kyllä mä luulen, että aika paljon palkitsi, kun sen ison yhden ampiaisen olit saanut kirjottua Joo, kyllä. lapsen puseron etumukseen semmoinen iso ampiainen. Kuulostaa kauhean lapsiystävälliseltä tämä ampiaisaihe, mutta se oli hieno. Niin, ja sit siellä on mitä ne oli ne hymiösukat. Joo, mutta se ei, en tiedä oliko se kuinka palkitsevaa, kun niitä oli niin monta niitä hymiöitä. Siis riippuen siitä paljonko siihen kirjontaan on aikaa. Jos sitä voi tehdä silleen niin kuin rauhassa, niin kuin nyt ei ole välttämättä mikään kauhean kiire, mutta sitten jos sillä työllä on joku deadline ja sitten on jäänyt vähän viime tippaan se tekeminen, niin sitten jos joutuu silleen niin kuin monta tuntia putkeen kirjomaan, niin se ei ole enää sit välttämättä niin kauhean kivaa, mutta onhan se kiva sitten saada valmiiksi. Niin, onhan se aina palkitsevaa, kun työ on valmis. Täällä on tämä ampiainen kirjottuna sinne lapsen paitaan. Se on Sellaisen Laura verrattain, teki. siis se on niin sulonen. No se lapsi on tosi sulonen siinä kanssa myöskin. Varmaan just sen Költsii takia. siellä. Mutta siellä on ihanat, hei, sitten tommoset tossut. Ei, Pörjäistossut. Näähän on niinku... ne on Lauran tekemät myöskin. Ja sitten onko jonkun muunkin kuin meidän omia juttuja tässä. Niin, mutta toi lapsi ei ole niinku... Se ei ole Lauran tekemä. Niin, se ei ole Lauran tekemä. Miten me ajauduttiin tänne? Mä en ymmärrä, nyt tää menee taas ihan älyttömäksi. Sitten täällä on taas mulla, ei olekaan. Mä meinasin, että mulla on taas joku virhe täällä, mutta ei mulla ollutkaan. Tän siitä saa, kun yrittää keskittyä kahteen asiaan samaan aikaan. Onko sun posket ihan punaiset? Sun? Niin. Ei. Mulla on ihan semmonen punottava olo. Ei, mutta mun varmaan on ja mun kaula on, kun mä kävelin tänne ja mä luulen, että mun suojakertoimet petti. Mä oon varmaan aika... No hieman punertaa. Niin. Sä olit niin urhea, kun sä kävelit. Niin, mä olin niin urheilullinen, kun mä kävelin ja mulla oli kyllä 50 suojakertoimet, mutta ei ne paljon auttanut. Mutta ehkä ne jossain vaiheessa sitten. Jälkikäteen. Niin. Se voi olla, että jos mä nyt tekisin jotain asioita, niin toi punotus niinku vähän. Siis koska tänään on aivan mieletön ilma ulkona, siis matkalla oli 29 lämmintä ja täällä paistoi silloin ja paistaa vieläkin aurinko aivan pilvettömältä taivaalta, vaikka kello on nyt 14 jotain ja sääennuste lupas jotain 60% sadetta, mutta ei toi kyllä hirveästi niinku siltä näytä. Mutta ei voi tietää, mutta ei se mitään, onneksi me voidaan nauttia nyt näistä keleistä ja neuloa sisällä. Kuumaa! Niin, eikä ole tuuletinta. Mutta me voidaan leikkiä sillä, että aika ihana, kun meillä on täällä niinku tosi lämmin ja tämmönen ihana herttainen tunnelma. Tällä oikein vieressä. Niin. Koko ajan käy komento, voitteko mennä enemmän niinku lähekkäin, niin meillä on vielä kuumempi. Kuvausryhmä, saisinko vettä? Niin, täällä on niinku tämmönen, kun meillä toi Marika on tuolla kameran takana, se pitää tuota kameraa kiinni ja sitten se aina pyörittelee meille päätä tai näyttelee jotain merkkejä, mutta ei se sentään hirveän paljon mitään sormimerkkejä meille. Nyt heti tuli sormimerkki sieltä, että näin. Ja nyt mä taas korjaan näitä virheitä. Voi että.
ei osaa neuloa nyt. Oletteko te päättänyt, mitä te teette seuraavaksi? Mulla on tilkkupeitto kesken, mä varmaan neulon sitä seuraavaksi. Joo. Ja sit mä haluaisin tehdä jonkun ihkun huivin. Ai niin, mulla on huivikin itse asiassa kesken, mä neulon sen loppuun, eli mulla on dodo kesken. Mikä sulla on monta työtä kesken? Niin. No en mä pysty sanomaan. Kaikki loput puikot ja koukut on jossain työssä roikkumassa. Niin, mutta käytätkö sä puikkoina ennemmin sitten, niin jos sulla on jotain sarjoja, niin sä saat niin tupet niihin päähän ja vaihdat vaan puikon päät ja laitat toiset kaapelit? En minä malta, kun ne on siellä. Ei, voi sitten lennosta jatkaa tarvittaessa sit 3 vuoden päästä. Mutta onko sulla ohje niihin, mitä sä jätät sinne, että 3 vuoden päästä mä muistan vielä, mitä mä oon tehnyt tässä? Harvemmin on. Epätoivoisia töitä ovat. Mä muistan tässä yhden tarinan yksistä sukista, mitkä oli ollut 3 vuotta levossa ja sit piti ruveta. Oliko toinen valmis? Toinen oli valmis ja toista oli aloitettu tämän verran. Puikot oli kiinni ja ohje oli nätisti siinä ja sit ruvettiin laskemaan ja ei meinannut millään onnistua. Ja kyllä ne sit vissiin näkyisi olevan siellä Marikan Stasissa nyt valmiina. Onko se ei ole projekteissa vieläkään valmiina? Ei. Okei, mutta kyllähän niitä vissiin tekee, että aina niinku 1 kaavio kerralla 12 kerrosta. Ja sen jälkeen saa tehdä jotain kivaa. Ja sen jälkeen kun on tehnyt jotain kivaa, niin sen jälkeen 12 kerrosta kaaviot. Kyllä ne valmistuu. Nautinnollista neulomista. Se on vähän, tuntuu semmoiselta pakkopullalta. Voi olla. Mulla on tosi kiva harrastus, kun mä neulon. Tää on niin tosi rentouttavaa ja ihanaa. Niin rentouttavaa, että esimerkiksi Laura on menossa hierojalle. Hän on niin rentoutunut, kun hän neuloo. Tai nyt hän siis ei neulo, vaan mikä toi termi oli? Silmukoi. Jäljentää silmukoita. Niin, jäljentää silmukoita. Mut kuinka useasti ootte niin jumissa, että menette hierojalle? Menen piikkimatolle tai rullan päälle tai päin ovenkarmia sillä, että se ovenkarmi tulee tonne lapaluun väliin sillä kivasti, että en välttämättä hierojalle, mutta... Joo, mutta siis teet asioita, koska oot niin jumissa. Sama juttu. Mä teen asioita, kun mä oon niin jumissa. Joka päivä? No likipitäen joka päivä kun mä käyn kävelyllä, niin siinä samalla sit mä auon noita lapoja ja tätä rintalastaa, näitä kylkikaaria täältä ja kaikkia näitä. Sitten hei, toi tennispallolla kannattaa hieroa. Nämä kalvot täältä niin kuin auki, koska tänne tulee jume ja ne tennispallo löytää ne. Ja se myöskin se putkirulla aika mukavasti löytää tuolta selästä kaikenlaista, mitä ei uskonut siellä olevankaan, niin se rulla kyllä löytää. Joo, ja sit kun on tennispallo ja koiratalous, niin se on vähän semmonen... Pyyteinen tennispallo. niin, jos sen tennispallon käy sieltä koirien lelukorista etsimässä, niin sit siitä tulee semmosia tilanteita sitten, kun se koira luulee, että hänen kanssaan leikitään, kun se tennispallolla hierotaan näin ja sitten oot ihan niinku euforinen ja sitten se koira hyökkii sun päälle. Sitten voi tulla tämmöisiä koomisia hetkiä. Et kyllä ne niinku pitää oikeasti pitää yläselkä, niska, hartiat ja sitten niinku unohtamatta tätä etupuolta. Joo, siis tämähän se tässä kiristyy niinku kasaan päin sitten. Niinpä, että sekin pitää niinku osaa aukoa, niin sitten ei tarvi kauhean montaa kertaa käydä hierojalla, koska sitten ne on aina ne hierojat ihan kauhuissa. Miten sinä voit olla tämmöisessä kunnossa? Nyt heti lopetat ne käsitöiden tekemisen. Niin. Ei tällaista. Niin, mutta sitten vaan pitää yrittää.
Mutta onneksi hieroja, jolle olen menossa, niin on myös käsityöharrastaja, niin hän ehkä ymmärtää. Niin, ei voi luopua harrastuksesta sen takia, että on vähän jumissa. Niin, hän niin, kyllä varmasti sit ei kauheasti motkota sulle. No ei hirveästi. Hän hoitaa ja sitten tukee siinä tuskassa, niin. Kun sattuu, kun on niin paljon kivoja juttuja tehty, että sattuu. Niin. Mutta siis neulominenhan on tosi rentouttava harrastus. On se. Henkisesti. Jos siellä on joku semmoinen katsoja, joka ei niinku ole neuloja, niin, ja miettii, että pitäisikö. Tai sitten on semmoisia henkilöitä, ketä on niinku ollut monta vuotta neulomatta ja nyt päättää, että hei, voisinpa aloittaa harrastuksen uudestaan. Niin se on rentouttava harrastus. Suosittelen neulomista harrastukseksi kaikille. Jos tykkää käsitöistä. Nyt meinasi tulla heti virhe, kun oli niin rentouttava hetki. Meillä on nyt tässä ihan oikeasti aivan tuskaisen kuuma, kun me ollaan ihan lähekkäin, tässä höngitään toisiimme. Niin tuossa kaupan edessä on pöytä ja tuolit, niin me kyllä siirrytään sinne nyt neulomaan ja sä virkkaamaan. Niin, mä aion edelleen virkata. Mutta nähdään kenties. Toisen kerran. Marika on siellä. Toivottavasti. Hei Marika. Noin.